korven, Teemu huutelee täältä taas terveisiä Tampereelta. Parikymmentä sivua on nyt kasassa. Ajattelin vielä 4 tai 5 sivua kirjoittaa tänään, että pysyy aikataulussa. Otsikkografiikkaan päivitin ton kirjan 50% valmiiksi. En tiedä, ootko huomannut, mutta vilkaisepa sinne. Mä ajattelin, että nyt kun on kirjoitusprokkis päässyt alkuun, sisältö on jo suunniteltu, niin kyllä se niin kuin puoliksi olisi jo valmis. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty kuulemma. Pistin tsemppipaidan päälle. Tällä periaatteella lähtee eteenpäin, niin varmasti kirjaa syntyy ja tulee asiapitoista tekstiä joka lailla. Ei tämän kummempaa kommenttia tänään. Kiitos eilisille kommentoijille tästä Web 2.0 asiasta. Nyt on työn alla sosiaalisen median osallistumiskeinot, eli kerron ihan vaan, että mitä on kommentointi, mitä on tilapäivitykset, mitä on bloggaus ja mikrobloggaus ja niin edelleen. Jatketaan tästä. Nähdään.